Tanhuvaaran urheiluopiston lähimetsissä on viime päivinä tehty havaintoja karhuista. Seikkailuleirin ohjaaja Tero Vänttinen, minkälaisia havaintoja on tehty? Joo, eli tuossa noin 500 metrin päässä opiston voisi sanoa, ulkorajasta eilen opettaja näki ensimmäisen kerran kotimatkallaan. Ensimmäinen karhuhavainto tuossa tiellä ja sitten lähetti opettajakunnalla porukalla sitä etsimään ja nähtiin sitten toinen havainto siinä noin 10 metrin päässä autosta. Nähtiin sen lähtevän pikkasen viistosti kulkemaan tänne opistolle päin. Niin siitä sitten vähän yritettiin illan mittaan jahistaa sitä vielä ja ilmeisesti joku oli nähnyt sen vielä illalla. Tämä on vähän urbaani legenda, että pitääkö se paikkansa, mutta noin 100 metrin päässä opistosta. Kyseessä on kuitenkin todennäköisesti yksi ja sama karhu. Yksi ja sama karhu, eli näin epäilyttäisiin, että se on viime kesäinen erakkopentu, eli ei ole enää emon kanssa liikkeellä. Ja todennäköisesti se on se sama karhu ollut, mikä on nähty eilisen illan aikana. Onko tämä karhuhavainto aiheuttanut jonkinnäköisiä toimenpiteitä? Tässä on just lasten ja nuorten sporttileirit ja lajileirit käynnissä. Joo, eli meillä noin vähän päälle 600 lasta täällä opiston alueella tällä hetkellä. Eli eilen illalla, kun nähtiin sen noin 300 metrin päästä tässä opistosta, niin sitten annettiin hälytys tänne opistolle ja kaikki lapset ajettiin sisälle välittömästi. Ja ainoastaan ohjaajan valvoa silmän alla sitten liikuttiin ruokailuun ja mihin tarvikin sitten illalla liikkua. Mutta pääasiassa pysyttiin kaikki sitten sisällä illan aikana. Leirille tästä mitään välitöntä vaaratilanteita ei ole tullut vastaan? Ei ole tullut välitöntä, että ei se karhu niin lähellä ole ollut, että siitä olisi välitöntä vaaraa, mutta tällä hetkellä on riistanhoitajat hälytetty paikalle jo eilen illalla ja tällä hetkellä on metsästäjät ajamassa sitä karhua ja ilmeisestikin poistavat sen sitten tältä alueelta, joko hätistämällä tai sitten poistavalla lopullisesti. Ja sitten kun karhusta päästään eroon, niin leiriä päästään jatkamaan ihan rauhassa? Joo, leiriä päästään jatkamaan rauhassa ja tälläkin hetkellä leiri jatkuu ihan normaalilla painolla. Ainut mikä on vaan nyt niin tuonne metsäalueelle, hiihtoleiriläiset eivät pääse sinne alueelle harjoittelemaan. He harjoittelevat sitten muulla alueella, mutta leiri toimii ihan normaalin tapaan tälläkin hetkellä. Selvä, hyvä, kiitoksia. Kiitos. Kato.